Mikä on ollut mieleenpainuvin VR-kauhupeli? No, mun mielestä se Brookhaven Experience, experiment, missä niinku tuli zombeja eri suunnasta, niin se oli ihan mieleenpainuva. Se on hyvä toimintapelikin kaiken lisäksi, mutta en mä nyt tiedä siis silleen. Vähän samoihin juttuihin ne aina niinku. Niin ja sitten tää, mikä sen nimi oli? Mitä mä en oo pelannut sitä, mutta on nähnyt tosi vanha VR-peli, siis Oculus Riftille, ekalle versiolle. Et siinä on niinkun, sun pitää niinku, oliks se molempia control-nappeja pohjassa. Ja sä näet ruudussa, että siinä on tietokoneen ruutu ja näppäimistö, ja sun pitää niinku pitää niitä control-nappeja pohjassa niinku mahdollisimman pitkään. Sitten sinä alkaa kaikkein inhaatulla. Kaikkein hämähäkkejä sun käsille ja muuta tällaista näin. Mä en muista sen nimeä, se pitäis Steamista edelleen löytyä. Se on ihan hauska idea. Light tower, got it. Tääkin on hyvin perinteinen tapa niinku toi näyttää toi kohde. Sitten näytetään eri puolilta tätä tasoa sitä kohdetta, että se on nyt lähempänä. Eli tässä on ihan oikeesti hyviä pelisuunnittelutapoja. Hyvin standardoituja itse asiassa käytetty tässä. Kallista protokolluissa. Däryn bar. I told them it was a complete waste of time, but UJC wasn't having it. Now they got my whole crew working OT. I just hope they find whatever it is they're looking for. Okei, elikkä yhdistyneet kolonistit niin etsi jotain täältä kallistolta. Termi on Centurion to Depth of Aranis. Arains. Ha. Kaivossiirtokunta on ollut. A new life awaits. Sokeita vai? Joo, nää on sokeita. Ei pitäis olla sinänsä niinku ongelmaa näitten kanssa. Mä käytän tätä haulikkoa ehkä sen takia, että saa niinku läheltä niin parempaa jälkeä aikaiseksi. Tai pahempaa. Ja niitä on varmaan piilossa vielä useampi. Kokonainen kylä täällä. Dead Space 3 mieleen.
ei se pääse lyömään tota. Midtown. Ihmisten fobioiden kanssa leikitellä. Joo, se on nyky äärimmäisen hyvä idea pelille. Kauhupelille etenkin. Selkeästi triggeröity nää. Pelaat on tosi hyviä löytämään säännönmukaisuuksia näistä peleistä. Pelihän on kuitenkin yhtä kuin sen säännöt. Ovimies oikein. Katos toi lyö, heti kun tulee ammukseen, niin se lyö ne automaattisesti tonne aseeseen. Tulee tämmönen aseen vai? Aha. Mielenkiintoista. Sillä on ilmeisesti nukkumaan aika. Midtown. No voi olla kiva.
Oi hei. No se meni nopeasti. Ai ai, tuolla on näitä pieniä. Ei. Onko täällä mitään hyödyllistä? Ei ole mitään hyödyllistä. Pidekää vaan luotiin tuhlausta. No, sitten mennään pistoolilla. Haulikko on vaan kiva, kun saa niinku ammuttua mahdollisimman moneen paljon vahinkoa kerran. Mä säästän tuota aloituspistoolia just sen takia, että ne räjähtävät ammukset, jos tulee joku pomo, niin siihen on siinä olisi kiva ampua niinku noita räjähtäviä ammuksia. Kiitos. Zombie vessassa tempo. Inventory full. Kato taas. Handcanoniin on ammuksia. Terveys on ihan hyvä itse asiassa. Krippiä mä käytän sen verran vähän. Tuo voisi tiputtaa pois, en tarvi ihan noin. Assault rifle schematic. Jees. Handgun on ammo. Tuo varmasti herää henkiin siinä vaiheessa, kun mä otan ton kortin. Got it. Let's head back to the elevator. Ei herännyt. Jacob. I found something. Määrittelin jotain. Just get up here.
niinku se selkeästi sen näköinen, että se olisi kuullut jotain. Nää on vähän tarkempi osa näistä. Headcanonin ammuksia olis nyt tarjolla muutamassa kohtaa. Vessassa oli vähän lisää. Joo. Muistaakseni tohon meni niinku aika paljon kerralla. Käytti sitä räjähdysominaisuutta. Nyt mulla on periaatteessa melkein tää ylimääräinen lipas mukana tohon. Kokonainen siirtokunta täällä. Kissun. Katonpa paljon niitä Gaming Harry -pelijuonivideoita, joissa tekee tarina alusta loppuun asti. Mistä? Aa, se on tosi. Katsonut paljon niitä Gaming Harry -pelijuonivideoita, joissa käy tarinaa alusta loppuun. Ne on hyviä, jos se ei tule pelaamaan itse jotain tai kiinnostaa kuulla, miten tarina menee kautta. Tää on ihan totta joo. Siis näitä on ihan hyvä katsoa. Näitä jos ei ole, halua esimerkiksi investoida siihen peliin. Sen takia minä pelaan Star Citizenia, jotta teidän ei tarvitse. Kutsuukohan toi hissi muuten nyt? Joo, kutsuu paikalle. Danny, I'm heading up to the tower now. Tää meni näin nykkäästi. Danny? Where'd she go? Kauhupelisarjassa tarkoitus yrittää säästää ihmisten henget omilla valinnoilla. Mä oon jotain semmoista pelannut joskus, mutta en tiedä, se ei ollut ihan sarja kuitenkaan. Yannick Sage. Tässä on joku kultti kuitenkin kanssa sitten. Unitologia oli tuossa Dead Spaceissa ja...
toi olisi räjähtävä ammus. Se vei 3 laakia näköjään kerralla. Täytyy löytää täältä joku kauppapaikka. Ah, se on taktikalla pistolammo. No joo. Aggressiivisempi kyllä. Joo, tätä saisi kyllä päivittää tätä mun mailaani. Devilin Me. Okei, hyvä tietää. Danny, you there? Mitähän se löysi? Why isn't she responding? Biohazard. Räjähtävä tynnyri tossa. Missä on tuolla? Näitä vastaan aika kätevä. Mä ammun tuolla kakkosfairilla sen räjähtävän ammuksen, niin bathroom. Tää on itse asiassa tätä peliä varten tehty kappale. Vessamusiikkia. Mä oon nyt tykännyt tästä näin kyllä. Tästä tulee vähän ehkä tämmösiä
fiiliksiä taas edistä Dead Space-peleistä. Dax Pictures Anthology oli niitten sarjan nimi tosiaan, joo. Täällä on joku taas niinku... Vähän tää kakkaa. Tähän oli just tullut toi joku shaderipäivitys, niin varmaan ehkä siis yksi laukaus lähijällä. Kaksi laukausta jäljellä tähän näin. Niin. Joo, okei. Okay. Emme käytä enää tätä asetta. Mut joo, toi oli aika tehokas kuitenkin, niin... Sitten loppujen lopuksi tää niinku räjähtävä ammus, mut se syö ihan... Ja siis sillä pystyy kaksi laukausta ampumaan lippaasta. 8 ammusta, ja jos laskee, että 3 ammusta menee niinku yhteen räjähtävään luotiin, se pystyy 2 kertaa vaan ampumaan. Et ei hirveesti. Mut muuten se on ihan... Tekee aloitusaseesta sillain niinku vielä niinku toimivaa loppupelissä, mikä on ihan hyvä niinku ratkaisu. Itse asiassa pienet pelissä harvemmin niinku sä välttämättä niinku aloitusaseilla niinku pärjäät lopussa. On sitten tunnettu siitä, että ainakin chattiin ja höpisemään puhun aivan itse aiheen ohi, eli harvoin kommentoin itse striimin keskiössä olevaa aihetta, joten nyt meneillään ovelaa peliä. Joo, siis se on ihan ok, siis joka tapauksessa niin näitä pelejä pelataan, jotta voidaan näyttää niitä muille ihmisille, ja sitten mitä keskustellaan siinä samalla, niin se on sitten toinen asia. Et niin kun ärsyttävää on se, että jos se keskusteluaihe on niin kun riittyy peliin, mutta on tosi myrkyllinen näkökulma. Ahaa. Rokote. Taidettu vähän ehkä niinku... Täällä on ollut joku tauti ja sitten siihen on niinku rokote ollut. Kuulin muuten, että Texasissa niin noista apteekeista saa aseita ja ammuksia. Koska ilmeisesti se on myöskin tapa parantaa asioita Jenkeissä. Anyway. Mutta joo, siis esimerkiksi Star Citizen ja pelatessa, niin joskus mulle tuli joku tyyppi niinku valittaa, että kun se on niin hirveä skämmi. Ja se intti niinku lähetyksen aikana. Tosi ärsyttävää. Kun siis niinku, ei siitä muuta kuin puhuttu aika pitkään. Siitä kyseistäkin pelistä ja totta kai niinku voi katsoa mun peliä ja nähdä mikä se on se onkelma. Mä otin hittiä tosta. Tuli sivusta. Apteekista, no huhhuh. No joo. Okei, tossa on seinän takana varmaan toinen potilas. Tai tossa suoraan meidän alla. Et onhan se niinku... Joka tapauksessa niin... Näistä voi saada aika...
monipuolisiakin keskusteluaiheita. Itse asiassa aikoinaan Peliraadille kirjoittelin noita arvosteluita tyyliin niinku lasten vanhemmille, jotka ei hirveästi niinku tietänyt peleistä. Niin. Tosiaan niinku totesin, että näissä on aika paljon. Lopeta sen mölinä. Jaha, se jäi pukittamaan varmaan. Niin, saa tosi monipuolisia keskusteluaiheita peleistä sen takia, että nää on niinku... Multimediaa. Näissä on niinku tosi paljon... interdisipliiniristä, elikkä tosiaan niinku eri ammattialoja yhdistävää niinku tietoa näissä peleissä. Esimerkiksi Kerbal Space Program on ihan uskomattoman hyvä, niin tosiaan jos haluaa kiertoradan dynamiikkaa opetella. Näissä on insinööritkin suosittelee sitä peliä. Toi me katsottiin. Vanhempia ihmisiä neuvon noissa IT-asioissa kans, niin sen verran on tullut niinku kokemusta, ja sitten myöskin tuli oltua tuossa pari vuotta niinku pelialalla töissä. Five more minutes. Terve! Mitä sä teet? Mitä sä puuhaat? Mikä toi on? Danny. I won't go! You can't make me! You killed them all! Wait. No. Hey! Stop! Tried to protect you. You didn't deserve this. Danny. Hey, Danny. Get away from me! Okay, hey. I'm sorry. I'm okay. Are you sure? You don't seem okay. Kumpikaan näistä ei noita OK:ta. Reliving their memories. Se pystyy hakkeroimaan. 75 years ago. Just like what's happening in the prison. They killed everyone. Trying to contain it. Everyone. Lapsetkin. These aren't accidents. There's a pattern. Arcus, Black Iron, Europa. They're all connected. Watch out! Jaha. Oma tappelo. Ehtisikään vaihtaa asetta ympäri niin. Lisää. Danny, you okay? You caught the drop on me, but yeah, I'm fine. Okei, okay. No niin, nyt sä selvittiin. Oli se vähän ikävä.
Vähän ikävä tapaus. Lisää mömmöä vaan suoneen. Assault rifle ammo. Kiva. Taustajoukoissa kuunteluna. Mä en tiedä, onko tää välttämättä paras tota peli niinku tosiaan ruokaa laittaessa tai syödessä, että gotta find a ladder. The upper levels, Jacob. Upper level. Niinhän se sanokin. Pääsenkö mä? Pääsen. Just inventaariota kertoo. Toituu vaan lisää. Paisuu kuin ilmapallo. Haluaisin vaan päästä karkuun. Mahdottomalta tuntui äsken mäskien noita tota noin, ehkä ei syödessä niinpä. Haulikko olisi ehkä, mä en ilmeisesti tee vaan tarpeeksi nopeasti vahinkoa niihin. Katsotaas tähän haulikkoon, on niinku 7 ammusta. Gotta find a way. Mörkö-opera tulee täältä näin. Okei. Juokse karkuun. Näitä vastaan ei ilmeisesti pitäisi käydä tapella. Koska ne vaan mutatoituu niinku melkein mahdottomaksi. Olipas se muuten pyllystä. Tää on jotenkin vähän ikävä paikka.
Terynbar. Kolmas nauhoitus. I've never seen anything like it. It came from down there, under the ice. The whole site's on lockdown. UJC's got a response team en route, but they gotta hurry. Something's happening. People are getting sick. Niin kallista oli jää, planeetta Kuu. Käsittääkseni. Niin totta kai siellä teoriassa voisi olla elämää. Tai jokaisessa skifileffassa ja tarinassa siellä on elämää ja se on hyvin ihmisille vahingollista. Niin, täällä se odottu. Oota vähän, mä käyn kaupassa. Make a selection. Ei saa, ei ole mitään hyviä. Tuo 400. Oh, it's freezing. I can't believe people live down here. Yeah, well, didn't have much of a choice. Some still don't. Wasn't there before? No. Not back then. It used to be the mine shaft. Up to the surface. Why would they cover it? Don't know. But we have to cut through there to get back to the prison. Niinpä tietysti. Tää ovet on auki. Mua avaruuspuhut on kyllä tosi kriippejä. My pleasure to welcome you to Arcus Station. Tämä.
We're excited to share with you our findings. The culmination of decades of research. Who's she talking to? Not us. I'm gonna download what I can from here. Meet you inside the dome. Evolution similar to what was discovered at Paramo. If we could understand the disease, we could re-engineer it to unlock the secret of the Paramo effect. Sitä voisi tehdä vaikka biologisen aseen ja myydä sen ja rikastua ja tuota maailman siinä sivussa. After securing the site, a lab was constructed and later a prison surrounding it. A research base with a readily available pool of test subjects. That's why Black Iron was built. It's all been some kind of an experiment. After decades of searching, the prize is finally within our grasp. The source, where it all began. A bold new chapter for our project. Via Solitarius. Ja mikä? Eli tiedemiehet on taas ruvennut tekemään mutanttihirviöitä. My god. What is that? An alien life form. Released by the miners when they broke through to Callisto's subsurface ocean. It was dead by the time we arrived, killed by security forces. But inside the carcass, we found them. Thousands of larvae. Primary disease vectors for the biophage pathogen. We collected specimens and transported them to our central lab on Europa. Ah. The pathogen acted as an evolutionary accelerant, mutating the colonists into little more than mindless brutes. Save for one. The so-called Subject Zero. Somehow, able to reap the benefits of the contagion. Greater strength, endurance, and longevity, while preserving their intellect and humanity. Though killed by security forces during the outbreak, the body was transported to the Black Iron Lab, forming the basis of the original research program. Oh, God. 5, 2, 1. Ah, tää tyyppi. Go to hell. Subject Zero. As you can see, things have changed. Jacob, I found the surface access door. I'm trying to open it. Where's your friend? Didn't make it back? Ouch. Ouch. Pay the price? You teaming up with that Outer Way trash? I don't care if he wants your life. Miksi halutaan elämänä? I'll find you wherever you go.
Ouch. Tää ei ole yhtä hyvä. Nyt tuli. Nyt ei oikee. Toi pitää voittaa. Pay the price. I don't care if he wants your life. Väistää tota niinku. She was just trying to help you, but soon she'll be one of us. Okay. Se on infektoitunut nyt. You okay? I'm fine. Just keep moving. Okay. Up to the surface. Funicular, eli hissi siis. Se varmaan käynnistyy ja sitten varmaan tulee. Otapa rynnäkkökiväärin tähän valmiiksi. Oh, we made it. Danny? Danny! On infektoitunut. Aika nopeesti. Oh, shit. Okay, come on. Täällä on vähän huono näitten tuuri ollut näitten kumppanien kanssa. No, no, no. You're gonna be okay. This isn't fair. I promised I would stop them. Fuck. I won't turn into one of those things. No, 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 no. Okay, that's not gonna happen. Hey! We are gonna fix this! How? We're gonna stick to the plan, we're gonna get to the Warden's Tower. There's gotta be a way to reverse this! You don't know that! No, I don't. But we're not gonna give up now. We're gonna finish this thing together. Okay? Okay. Okay. Boy, boy. Come on. Come on, up. You good? You're gonna need this. Okay. Aika nopeasti se vaikuttaa. Almost there. I don't recognize this area. Where are we? Let's find out. Duncan Cole. Olisi kiva, jos tässä olisi tekstitetty nämä kaikki. Aha. Pomo oli huuto.
kuitenkin infektoinut tarkoituksella ton koko vankila. Unit online. Ei oo nyt oikee mitään mitä voitais myydä ja päivittää. Et niinku mulla on. The choice is yours. Ammuksia tietysti vois. 140. Excellent choice. Cycle complete. Pisin 140 neljä ammusta. Ei. Please make a selection. Melkoiset hinnat täällä. User assumes all liability for use of this print. Print finished. No, yritetään pärjäädä nyt. Sehän onkin tosi hyvin onnistunut tässä pelissä. Tuo on lukossa. Mitäs täältä löytyy? Prison's running on autopilot. Systems are all shot to hell. Almost got it. It's the shoe. The whole prison's infected. We should get the hell out of here. Good idea. Warden's signal is still active in the command tower. Can we make it to him? Looks like it. I'm getting the door now. Käyn myymässä tän CPU, mitä me saatiin, jos löydettiin, niin. Ei locked. Ei tonne enää pääse. Inmates, return to your cells. Ouch. Ouch. Se oli väijytys. Päästäänkö me suoraan ton vankilanjohtajan puheille? Tower. Uusi kappale. What's happening? Wait, stop, no. Kaikki ne aseita jätetty pois. Full circle. Saavuttu. Takaisin vankilassa. You gotta be fucking kidding me. Right back where I started. What the hell am I supposed to do now? Find me. Mahler? I have Danny. Where is she? The lab, at the heart of the prison. He's monitoring everything, but we can talk here. I can get you to the warden. I can cure her. I want to help. You? You put this thing in my neck, and now you want to help? Please, you must hurry. Find me, Jacob. How? There's a room ahead that connects to an area normally off limits to both inmates and guards. Find it, and I'll clear the way from here. Ei vastattu kysymykseen. Sitten security checkpoint, olisiko se, mihin pitää mennä. I'm opening the way ahead.
huonosti. Pieniä yllätyksiä. Ja toi on semmonen, siis toi on iso versio vaan siitä pienestä ötökästä. UJC Printing at your service. Sitten vaan sulakkeita etsimään. Tää tulee tähän samaa. CPU-printeri. No siinä tuli ne, lähti ne ammukset mitä saatiin, mutta toisaalta hyök. Saatiin sitten jotain parempaa. Miten sulake? Serverihuoneen hirviö oli kyseessä. Please make a selection. No niin, nyt meitä lahjota. Elikkäs. Melkein jopa riittäisi johonkin. Ei ihan vielä päivityksiä. Tämäkin on ihan targetin puolella ihan paremmin kätevä. Mut vahinkoa lisää tohon noin aseeseen, niin se voisi olla ihan hyvä itse asiassa. Teritä rahat, mutta seuraavaksi. What's going on here?
mennä takaisin, niin myymään tän, niin inventaario pysyy tyhjänä ja toisaalta te... Unit online. Ehkä saadaan päivit... Ah, se oli tonnin verran. Nythän meillä riittää itse asiassa rahat. Mä sanoisin, että tää voisi olla... Tää menee niin usein lähitaisteluksi mulla, että... Damage upgrade olisi aika perinteinen ja hyvä. Cycle complete. Tuo pelästyttää. Choice. Every choice in your life has led you here. To this place, this moment. But what choice will you make, Jacob? Will you remain as you are? Or will you choose to become something greater? Hulluja on monenlaisia. Se eteenpäin. Toinen lääkintäpakkaus voisi muuten olla ihan kiva. UJC Printing at your service. UJC Printing. 500. The highest quality. Have a united day. Huh? No niin, vähän taktikointia. Hullujen huone. Tietysti kuolla. Hirveä määrä släppejä. Ja. Ja koko ajan tää ohiampuminen ei myöskään niin silleen niin hirveästi auta asiaa. Tässä.
tää oli itse asiassa oikein aikainen keksintö. Jotain hyötyä tostakin välillä. Canon ammo. Tuli ihan ok itse asiassa. Kivääri tekisi enemmän vaurioa, niin se voisi olla ihan ok, mutta se on tämmönen hernepyssy tässäkin pelissä. Tasapainotuksen nimissä. Headcanonin, okei. Okay. Toika jännä, että se ei ammu räjähtävää, jos siinä on vaan kolme laukausta. Jäljellä tuossa lippuassa. Down the stairs. You're getting closer. Some bad stuff happened here. What's in these, son of? Pahaa voisi ruumisuoneella tapahtua. Tuossa ainakin piikkejä on yksi seinässä. Noin. Jotain oikea-aikaista toimintaa sentään. Tämäkin oli aika jännä. Mä poimin ammuksia, mutta nyt se ei automaattisesti ladannut tota Riot Gunia. Headcanon ammo. Tää on ihan itse asiassa yllättävän kätevä. Tykkään ehkä siitä enemmän kuin tosta taktisesta pistoolista. Selkeästi niinku Dead Spaceissa niin kannattaa melkein ampua jalkoin. Ei mennä käydyn alas vielä. Tuossa oli jotain kivaa. No, parikymmentä euroa siellä, ei mitään ihmeellistä niin määrää. Täällä on tää...
toi tarvii... Okei, siellä roikkuu joku katossa. Toi tarvii sulakkeen selkeästi. Alas. Mä yritän etsiä tota reittiä, että mistä mä pääsisin tästä tuon lukossa. Tää on luultavasti oikea suunta niin sanotusti. Lainausmerkissä oikea. Tähän ton sais. Sulakkeen nimittäin. Tästä ei pääse enää ylös. Täältäkään ei ole mitään muuta ulospääsyä. Näin mä. Se on vihreä valo, mutta tääkin on upeen kasvanut. Nyt tää onkin arvotuksellinen tilanne. Cyblock. Peli vähän niinku ohjaisi tohon suuntaan. Mä en pysty käyttämään liian iso noihin. Joo, et saa totakaan rikottua.
pimeys ei myöskään hirveästi auta tässä näin. Haa. Tää puki, vai onko tää niinku tarkoituksellinen osa tätä peliä? Yleensä niinku kun mennään johonkin, niin annetaan niinku... Joo, ei tästä pääse. Pehmostettu selli. Nyt jos on ideoita, niin voi saa kertoa, koska mä en ihan oikeesti tiedä nyt, mihin tästä pitäisi mennä. Access alarm 150 fuse location. Joo. Ja nyt täytyy katsoa kyllä neuvoa. Kripillä sen sai pois. Mun puolesta ton olisi saanut mieluummin ampumalla. Ja perinteinen kikka tossa. Mieluummin ampumalla ja tosiaan kun siinä oli indikoitu, että se on rikkinäinen venttiili, niin se, että siis mikään ei kertonut, että sun täytyy krippiä käyttää siihen. Sen takia mä pyörin tässä hetken aikaa ympärinsä. Miks minun pitää mennä? I'm coming. Olenko minä jonkinlainen chosen one? Tietysti toi Vardenikin halusi jutella tän kanssa, että kai tää on joku erikoinen tyyppi. Ollut kiva. Näitä taas. Näkymättömiä otuksia. Tää oli itse asiassa hyvä ase näitä kuvasta. Tee se itse haulikko. Hurry, Jacob. We're running out of time. Observation log. Subject 324-980 exhibits an intriguing mix of characteristics. Most notably an enhanced will to survive. Uh-huh. Recommend extraction and induction into the program. Reactivate research program if we are to replicate subject zero. Ahaa, okei, okay. Eli nää yritti avata täällä tätä tutkintaprojektia uudestaan. Gatefuse. No niin, siitä löytyy gatefuse. You're nearly here. Just keep moving. Pelikin alkaa olla muuten lopuilla. Jaha.
kiitos. Vähän muuta tavaraa, mitä... UJC Printing at your service. Jaha, nyt mennään vaan sillä, mitä on... Mitä on tosiaan nyt tuotettu. Aikaisemmin päivitetty pelissä. Ammustilanne. Aika huono. UJC Printing for all your needs. Executing. Print finished. Stand by. Have a united day. Skunkkipyssyn ammukset on halvempia. Tietysti. Ei mitään kivaa joulussa. Se on kuitenkin syönyt kaikki. Joo, se on kaikki syönyt tuolta. Tää voi sanoa, että tää on kyllä haitallista kasvusta. Jaha. Leikkaus onnistunut, potilaskuva. Tää se sama paikka, missä me oltiin muuten alussa. Kannattanut vaan yrittää juosta läpi. Corey Jacob. Jahuti. Okei. Taas menin lähitaisteluun liian riippaasti.